Meillä on tässä Eka Suomesta. Mistä päin Suomea ootkaan kotosi? Kotkasta. No niin. Ja täällä ollaan nyt Tampereen Hiedanrannassa, tässä sun teoksen edessä. Haluatko vähän kertoa sun teoksesta? Tää kantaa nimeä Muuttolintujen kevät. Ja sitten sillä on latinalainen käännös vielä siihen. Siitä. Joo, hyvä. Soveltuu paikkoihin. Minä tein luonnoksen tästä, mutta myöskin hyvin intuitiivisesti toimin samaaikaisesti, että katson, että mitkä tulokset tulee niin sanotusti flow-tilassa. Miten sä päädyit Mimmit Paintaan kanssa yhteistyöhön? Ihana tarina. Minut pyydettiin siis Mimmit Paintaa crewhun tuossa 2022 taisi olla vuosi ja olen saanut kunnian heidän kanssa tehdä aika kivoja projekteja, niin sitten kun tämä tuli avoimeen hakuun, niin hain sitten ehdottomasti mukaan, koska tiesin, että täällä on tosi hyvä poppo tekemässä tätä, niin Yes. sitten onneksi pääsin. Hienoa. Mahtavaa. Ihanaa, että oot mukana. Kiitoksia. Kiitos teille.